Pari pinnaa kuitenkin tänään, mutta näytti, että ei ollut ihan helppo kisa sulle. No ei, että aika hankala koko viikonloppu, mutta parempi nyt saatiin sentään jotain pisteitä kuin ei mitään, mutta aika taistelu oli, että ei ollut kauhean mukava kisa, että suhteellisen vaikeaa. Mitä kaikkea siellä matkan varrelle sattuu? No ei mitään kummempaa, että vähän vaan renkaat aluksi loppu ja me luultiin, että rupeaa sataa, tai tiimi luuli, että rupeaa sataa ja ne ei halunnut sen takia tulla taas sisään, että siihen hävittiin aikaa. Sitten oli muutamia, joutui vähän, tai jäi muutama hitaamman taakse ja sitten yhden sijaan hävisin, kun jompikumpi Sauberi, niin mä olin ohittamalla sen rinnalla, mutta se päättikin tulla varikolle, niin mä jouduin painaa jarrut pohjaan, kun ei se varmaan olisi tajunnut, että mä olisin sisäpuolella, niin pääsi yksi Forssin ohi, mutta niin mä sanoin, että pääsen nyt, että saatiin jotain, että oli se vähän huono viikonloppu kokonaisuudessa, että jos jotain saa siitä, niin parempihan se on, vai mitä. No parin viikon päästä Montrealissa on sitten uudet kujet. Joo, että eiköhän ei meidän auto huono ollut, mutta me menetettiin aikaa paljon torstaina. Sen takia, että jos se aika olisi hyvin täällä, niin sitten oikeastaan kisa voi unohtaa aika lailla. Mutta kyllä mä luulen, että meidän auto on hyvä kaikilla. Tai ollut kaikilla muulla radalla, niin mä uskon, että miksei se olisi Montrealissa.